Kuljen sinun punaisten ylväskäytäviesi varjossa korttelista toiseen. Jalkakäytäviesi kirjavat mosaiikit ovat hioutuneet satoja vuosia miljoonien jalkaparien alla. Sammutan janoni baareissasi. Punaisten seiniesi sisällä on käytetty valtaa, on koottu rikkauksia, on nähty nälkää. Kirkossasi terrakotta veistokset kirkuvat kuolleelle Jeesukselleen, hätäänsä, suruaan ja syyllisyyttään. Lähestyessäni valkoista ydintäsi, pylväskäytäväsi korkeutuvat, palatsisi järkälöityvät, hintasi nousevat, ornamentit asettuvat mosaiikkeisiin. Mahtisi osoittaa kivettyneen valtansa. Piazza Maggiorea remontoidaan. Katusi ovat revitty auki. Vuosisadat häivyttävät freskosi, mennyt ja tuleva kohtaavat. Kaksi vinoa torniasi kertovat vaurautesi epätasaisista jaosta, yhteiskunnan vinoutumista. Raha asuu ostoskaduillasi. Ylitän Via Stalingradon rautatiesillan. Uusfasistit räjäyttivät elokuussa 1980 laukkupommin rautatieasemasi odotushallissa. Verimyrskyssä kuoli 85 ihmistä. Parisataa haavoittui. Bologna, punainen kaupunki, olet taiteen, tieteen ja työväenluokan vanhan viisauden kenttävuoden. Sinä suot minulle hetkeksi leposia.